Joo, kaikki mersut on joulus kotiin tullut. On se mukava, kun ei mersut kotiin tullut. Laitetaanpas tuohon kinkku jäähty. Ei hiiretkään pääse syömään, kun noosturin nokas. No huomenta. Kuvataanhan pikkupätkiä sieltä tieltä. Katsotaan julkaistaanko näitä. Kello on uotto aamu. On jo 7 kello. En tiedä, mänkö kinkku nyt pilalla. Suotto mennä. On se ylikypsä ainakin. Illalla pistin 8 kantturoilla tuonne uuniin sen. Ja. Yleensähän minä herreen joskus 4-5 maassa, mutta tänäänhän tuo lipsahti melkein perhana 7 asti. Äkkiä juoksu jalakkoon uunille ja kahtomaan, mitä sille kuuluu. Niin. No olihan sisälämpö, ei kyllä ollut 95 astetta kinkussa, että on se kypsä nyt ainakin. Mitähän noin äkkiä kypsynäkin yleensä, että kun jätin vähän siihen varoon, että ei se nyt vielä hyvin noin kypsä pitäisi olla, mutta no näkyy olevan. Onko nykyisianlihaaste semmoista, että se kypsyy sekunneissa, saattaa olla. No, verkko lähti hyvin pois ja nahkakin lähti pieltä vitsi, kun vetäis vaan. Ja on kyllä murakka, voi joutuu ehkä lusikalla syömään. Vai ei maku, ei kyllä huono ole, mutta ei ja leivän päällä pysyy. Katsotaan. Mutta jäähtykään tosiaan tuossa, ei sitä jääkaappiin passa kuumoa kinkkua viskata, kun se jääkaapin lämpötila nousee sitten valtavaksi, mutta olokkaa nyt se siinä hetken aikaa. Pitää sitten koittaa sitä leikellä mukavammiksi paloiksi. No ei se pilalla on, mutta on se kypsä ainakin. Mutta itse en tosiaan edes tykkää semmoista kinkusta, mikä on 70 astetta justiinsa, että oikein semmonen punainen lötjäke. Ei oo minun makku. Ylikypsä pitää kinku olla. Joo, nyt kahvia lisää nuomaa. Muut makkoo vielä ihan tyytyväisenä. Ja ruvetaan tuossa kohtaa sitten perinteisesti riisipuuroa keittelemään. Se on ollut minun juttu aina se riisipuuron keitto kyllä aamulla. Jouluaamuna. Jouluaaton ja joulupäivän niin aamulla. Ja aloikaan kinkku tuossa hetken aikaa, niin päästään sitten tänään sitä vetelemään. Otin pikku hatsit siitä, niin oli makkeita. Sehän on kuin tähti taivas. Pihamuolla. Joo, kaikki mersut on joulus kotiin tullut. On se mukava, kun ei mersut kotiin tullut. No ei koko perhe lapsukaisia myöten. Ollaan joulua tässä vietelty nyt. Pitäis nyt tähän ruveta öljyt vaihtamaan, kun tänään lähtee jo liikenteeseen. Näpäättää ne öljyt vaihtoon. Mukava näköinen taivas tuo. Tässä pitäis nyt mikäs joku kissa. Mitenkäs mä nämä nyt tekisin? Pitäis käydä lämpimässä ajamassa sitä öljysuohan pihalle varmaan. Tuolta pitäis yhtä siirte eestä ja toihan tässä kentällä vaihtoa. Ei oo nimittäin pakkasta Lussan puolella olla. 1 aste. Semmosta. Laitellaanpas kääntiin näitä. Katsotaan. Lähteekö näistä mikään kääntiin. Joo, varmaan tuosta pitäisi siirtää eestä. Pääsee tuosta. Oho. On mersuja tarjolla. Ai. Jouluhan on mennyt ihan mukavasti. Annetaan sen vähän lämmätä siinä. Sitten tuo toinen kääntin kanssa. Tämä
211. Oi. 211, vanha kunnon määrä. Mitä on mittarissa? Ei vielä 6,5 sattua. Tuo näyttää miinusta, että olisi 0,5. Sehän lähti. Antahan sen niin vähän lämmetä. Ikkuna on aika jäässä. Joo, milles näitä ikkunoita rapsutellaan? Joo. Onko tiellä hiiriä ollut tiellä aatos? Ei tiellä hiiriä asu. Pilikkana ne pitää, niinku vähän arvelin. Joulun taikka, kun Mersut raikka. Diesel haessa ihan nyt pian. 2 CT ja rumputtelilla. Ja lasit jo sulaamaan, kun niin lussalla on. Pitää tuo punainen siirtää eestä ekana. Mä pois ekana. Jaha, tankin valo pallaa tässä. Yllättikö? Ei yllättänyt. Tämä aiottaa pusikko. Tähän portin suu. Sortin puu. Ihan pärville puu. Oho, oikeasti pärville puu. Haluatko se siihen? Samoittaa pois. Bensalla. Eiku diesel. Customis never diesel. Sitten lähdetään pikku lämmittelykierros tällä ajalla. Taitaa sitten tuo imuöljyn vaihto. Niin muuten. Tässä on joku license plate -lamppipimma. Missä tie? Missä tie? Missä tie? No, tankin valohan tuo syttyi tässäkin, niin taidanpä käydä sen verran joulumieltä vielä luomassa, että käyn tankkoomassa tämän aaton joku litra edes tankkiin polttoainetta. 211 johtotähti. No niin, no nytpä on puoli tankkia diisseliä, niin pääsee pitkän pätkän Mersulla ajelemaan. On nyt kotiin ja
Vaihdetaan ne öljyt. Katsotaan nyt eka huoltokirjasta, että paljonkohan niillä nyt ajettu on. Se nimittäin äsken ilmoitti, että huolto on noin 100 kilometriä matkoa, mutta perhana, mitenköhän se tässä oli se huoltoväli? Se oli joten niin ilmoitteli turha aikaisin sen kilometrin nähdä, että no samahan nuo on vaihtoa, vaikka sille jos ajettukaan kuin se 10 tonni, että 15 tonnin väleinen on tullut vaihdettua, mutta siitä saattaa vuosi olla, kun ne on vaihdettu. No siitä. Joo, no minäpä vaan siihen öljyt. Sillä sipuli. Joo, laitellaanpas öljyt ämpäriin. Missäs teillä on se sähköpisto? Käytä tuolla. Öljykorkki tuolta. Kyllähän se tämäkin jo öljyä hikkoillaan kyllä niin paljon joka puolelta, että alkaa olemaan. Pitäisi tehdä hirmuista remonttia. Mutta ehkä me on ajettanut ilman remonttia niin pitkään, kun mitteis minä tuota aakasin tuota korkki. Vähän joka välistä tirissuu. Tuo on tuonne öljypohjiin ja tuo on jäätä kun munaa joskus ja tuonne virtoo. Tuo on kyllä nyt ne jääketo poista puolen torvi, että kyllä se siitä notkistuu. Suohan tuliset öljyt sinne kituussiin. Ultimate Speedo. Ultimate Speedo. Pumppukin öljyssä. Saataisiko me tuosta venytettyä sitä tuonne sen. Eikä pumppukaan elossa. Joo, ruppaa letku löystyy. Niin kuin joskus teki. Pysyisikö tuo tuossa? Pysyis.
No, annetaanpa sen tyhjentyä siinä. No joo, eiköhän sitä suuri osa öljystä tulla poikkeen. Pois poikkeen. Mistä tuo tuota kanssa? Oho, kun roiskati. Öljyt roiskati. Tuo ämpärin tuo. Ämberi. Tiffany ämberi. Letkut tuohon letkeästi suohan tuon sankon pyörit. Kaussi. Joo, nyt ois siinä. Ovitteasti sankkoon kohattu. Sitten öljyn suodatin pohas. Joo, öljyn suodatin pohas. Kuinkahan, sitten kun tämä on kulunut tämä auppa. Mä otan siis eti uutta, en minä mukaan löytänyt. On vähän semmonen huono näpäkkä ollut jo pitkä. Ei ollut kiihkossa. Nytpä olin tehnyt hyvän tehon. Tuonnehan sitä vähän öljyä jää, mutta ei paljon. Paperia, mitä perkele. Missäs mun paperit on? Paperirulla. Rulla. Pikkusen tuosta pyyhkästä. Joo, tuossahan meillä olisi uusi suodati. Kaite. Ois. Pitäisikö tähän vaihdella nämä tiivisteet? Ei tiedä tointaisiko näitä aina olla vaihtamassa, mutta no toki vaihtaa, kun sattuu meillä olemaan. Tuo on vanha. Tuo on uusi. Tuolla olisi yksi uusi. Ei kun vanha. No vähän tämä hanska kädessä tekeminen semmoista. En tykkää. Näin. Persekka.
Tehdään Ossi. Se on siinä. Tuonne vähän öljyä. Tuolta vanhaa öljyä. Ei takeru niin saatanan tiukka. Toki ei pitäisi tiukkaa vetteekään. Toki tiukkaa pitäisi vetteekään sitten. Missä se on se räähkä? Eikäs mä seijäty? Tuossa hanskat. Pannaanko hanskat? On nämä huoltoystävällisiä kuitenkin nämä merässulla. Hihna on aika öljys. Hihna on aika öljys. Sen verran kusaas tuolta. Kun otin tunnusta pois. Just kun kehuin miten mukavia nämä. Tuonne pohjukahan vois imuroida tuolla imurilla. Mutta se on siellä. Tuona mittatikkuanassa ei oo sitten. Tietääkääpä se. Sitten ei kun käänti. Ei kun uudet öljyt. Joo, uudet öljyt. Onpa nätin näköinen taivas tuolla. Laitellaanpas muut. Uudet öljytkin tuossa. Sehän oli se 7,3 litraa öljymäärä. Sen jo muistan nyt. Mobil 1 ESP. Mikä tämä? Perkele, elää sinne. Joo, tässä joulua on vietetty jo. Ja. Lapsukaiset oli kotosalla kaikki. Eilen syöttiin jouluruokkoa. Oli koko porukka koolla. Lapset ja sitten oli emännän porukat kanssa syömässä. Eli alkoi meitä 7, 9 henkeä ja 5 kissoakin oli. Omat kissat Kusti, Jaska, Karvinen, Stella ja sitten oli vierailevana tähtenä kissanpaintu pojalla, niin se oli kanssa käymässä kylässä. Ihan hän on hyvin toimeen, näkyy tulevan kuitenkin. Ne on meidän vanhemmat kissat sen kanssa. Ihan hyvimmän jouluuotto. Eli joulupäivä aamu on nyt. Ruppaisiko 10 kello ehkä olemaan. Tärrätä nämä nyt vaihtoa tähän. Kun. Kohta poika lähdössä ajelemaan. Tässä hyvä hiljainen hetki. Lähtee kohta riisipuurosta keittämään. Tuas, se on hyvä. Joo, kinkku oli ihan syötävää kuitenkin. Yli kypsässä se vähän hankala leikattava, mutta oikein murre.
Eikä oli 95 astetta, lähemmäs 100 astetta sisälämpötilaa oli, mutta ei tuo pilalle mennyt. Huono hampaiselle ihan hyvä. En tosiaan semmoista 70 asteisesta punaisesta nuljakekinkusta minä tykkään kyllä yhtään. Onhan mikki ispiällä, on se ehkä. Tämä ihan mukava perinteinen joulu. Tämä niihin öljynvaihto melkein perinteisiin kuuluu. Muinakin jouluna on tainnut joulupäivänä vaihdella joskus öljyjä. Tai jopa videokki olla olemassa. Joo, mutta nyt öljyt kituu siihen. Sillä selvä. Tätä sitten se huoltokirja. Eihän minä muistan äsken katsoa, paljon niillä on ajettu, mutta samahan nuo nyt on vaihdettu. Illalla saunassa käytiin kanssa. Itse rupesin jo ajeltaa makkaamaan. Mä ensin lähti jo öljynvaihtoon ihan hyvissä ajoin, mutta tuli nyt köllöteltyä vähän pitempään kuitenkin. Harvinaista mulle. Nyt ruppee myrskyä. Eikä se luvannut jonni saatanan joulumyrskyn vielä. Kaiken lisäksi. Lunta ei riessois asti oo kyllä. Joo, no siinä mä eka 4 litraa. Pannaan toiset perään. Joo, kylläpä siinä ruppaa ehkä nyt aika lailla öljyä. Pikkulirras. Joo, nyt ruppaa kyllä tuulemaan oikeesti. Pitkin pitää ja tuuli vie vittu öljy. Se on siinä. Se on siinä. Tuolla on vähän leraasin kyllä nyt öljyä liikkeestä. Olenpa liikke. Tuo. Jos mä sen pois. Pois. Vähän semmonen lunsan poikas olokihan tuo tunnus olevan. Jospa tuo nyt ei iskisi ihan älyttömän. Tuonnekin. Miten minä leraasin joka paikkaan tämän? Sähköpistokkeet kiinni tuolta. Onkos nuo lemmarit pysynä kiinni? Mietin äsken tähän, jos me vaihdettiin se letkus. Niinhän me tehtiin te. Vähän sakiri. No joo, öljyt on vaihdettu. Tuo meni öljyyn kyllä tuo. Perke. Joka kohta tuo öljyssä. Hihna meni vähän kyllä nyt liikkeesti öljyyn. Jospa se siitä. Öljy lentää sitten. Joo. Eipä siinä. Tätelläänpäs ne. No. Niin ja kuitataan pois tuolta. Osataanko myös sitä tehdä? En muista tuossa mitenkään. Kaikki pitäisi olla ok. Joo, siirrytäänpäs tuonne sisätiloihin. Aaton sisätiloihin. Joo, mitenkäs tämä tehtiin tämä? Tuo. Piti tähän joku
Mikähän tähän piti laittaa? Vittu kun en muista. Lämpötila. Mikä asetus tähän? Älähän sinä nyt pöhisen niinku saatana mille tässä pidä. Mille sinne piäs sinne palikkaa? Tuo lämpötila näet. Ei. Sitten nuulella ylöspäin. Millä se saatana? Eikö meillä ole jossain dynamo-testissä? Service-data. Tuolla. Service-data. Annettiinko se tällä? Mä en. Millä se valittiinko se tuolla? Confirm. Ei. Millä vitulla se oli? Oho, riikkari. Ei jumalata, kun en muista. Ei. Voi vittu, kun en tuossa ossumaan. Mitäkö se on virratpi? Varmaan. Konfirmaa. Perkele. No. Konfirmaatio. Millä saatanan nappulalla se valittaa? Tuolta. Full service. Service confirmed. Confirmed. No niin, service data. No niin, nythän se. Käytetäänpäs käännissä ja katsotaan mistä se öljy lentää. Sitten huoltokirja. Onhan nämä hyvää toki. Mistä tänne valoja sulla? Toki hyvä öljyt is kerran vuoteen vaihto. Onhan nuo vaihdettu huhtikuussa. Ei, minä muistelin, että ne on vaihdettu viime vuonna joskus marras-lokakuussa. Tuolla lokakuussa. Sitä minä muistelin. Muistini tylsillä luistimilla luoksesi luistelin. Siihen kesään kauan sitten. Rannalla vihreän joen. No eihän niillä nyt ajettu tosiaan kuin 63. No 11 000. No eihän se haittaa mitään. Yleensä on tullut sillä lailla tehtyä tämä, että tuolla on vuonna 2022 on vaihdettu 25. päivä 12 öljyt. Tämä on tämmönen perinteikäs epämääräinen perinne. Mitähän olin sanomassa? Niin 11 000 ajettu öljyllä, että sehän nyt ei haittaa mitään. Yleensä on siinä 15 tonnin kantturilla vaihtana, jos on muistanut, mutta olinpahan nyt ajoissa. 25.12.25. Öljyt
suot. 645 879 kilometriä. No. Onpahan huolto tehty. Onhan se mukavampi lopputalvi sitten kuiruutella, kun on uutta oljua moottorissa. Mikäs ton left hand license plate lamppi? Sekin jos pimmän. Aivan tajan lamppia mulla nyt olla. Katsotaanpas nyt se perkeleen Bluetooth. Tuolta service datasta. Mitä se nyt on? Niin tässä on 11 000 kilometriä muuten tuo huoltoväli tuolla tietokoneessa. Näin sitä pääsin näillä näppäimillä muuttamaan. Se pitäisi jotain muuttua sinne 15 tonnia, mutta eihän se haittaa tuo 11 000. Se suopi siinä muistutella aina raahassa, niin jos sitten aina koetais muistaa siihen 15 tonnia. Mä en näissä aina vaihella. Jees. No sekin on tehty. Tai se on tehty. Muutakin ihan ois tekemistä, mutta tehdään niitä sitten kun tehdään. Nyt puuroa tässä on kituus. No joo, sepä on sitä myöten selvä. Kerättämässä täältä vehkeet pois ja luukku kiinni. Oikein hyvä. Mersu on oikein hyvä. No sitten, tuohonhan pitäisi se muovivaihto, se lokaasu ja systeemi ja punainen on tuolla. Siitä se helmo pitäisi Aaki käyttää ja katsoa, mitä se on syönyt. Tällä ei tarvii kuin ajia. Se on paras. Vain parasta minulle. No ehkä huonoahan se on, mutta ei siinä mitään akuuttia ole. Joo, että eipä siinä kun hyvää joulun jatkoa. Video tuli vaikka sanoin, että joulus hiljennyttä, mutta kyllä tämä varmaan tänään tullut 25. päivä. Julki tämä vilmi. Ei siinä kun hyvää joulun jatkoja. Huomenna Tapanin päivä ja kaikkea semmoista. Mutta nyt tänään pitää varmaan jouluruokkoa vielä syödä. Sitä tuossa on sen verran. Joulupuuro tuossa lähtee tuossa keittämään. Oikein mukavata ja perinteistä joulua. Ollut tiellä ja toivottavasti on ollut siellä sullakin. Miten on joulu mennyt? Kommentoi alla. Tykkää ja tilloja. Saat liittyä jäsenesi. Ei oo pakko. Joo, aiku hei. Jouluja vielä.